No, tällä hetkellä ne ovat aika odottavat, koska nyt olen jo itsekin päässyt hiukan mukaan. Olen esittänyt pienen puheenvuoron Salpauksen opiskelijoille ja tiedän, että nyt seuraavaa opintotarjontaopasta valmistellaan ja sinne laitetaan tätä lisättyä todellisuutta hiukan. Ja nyt jännittyneenä odotan, että millaista se sitten oikeasti on se lisätty todellisuus ja miten sitten tietysti meille hakevat opiskelijat osaavat sitä käyttää ja ottavat sen vastaan. No, olen saanut semmoisen käsityksen, että se elävöittää ja tuo jotakin sellaista asiapitoistakin asiaa konkreettisemmaksi ja lähemmäksi ja voidaan aivan oikeasti näyttää, mitä se juttu sitten on. No, luulen, että se tuo opiskelua mielenkiintoisemmaksi ja voidaan ehkä, kun meillä on niin valtavasti näitä koulutusaloja täällä Salpauksessa, niin voidaan sitten esimerkiksi välinehankintoja ehkä joskus tulevaisuudessa vähentää, kun voidaankin osa ottaa virtuaalisesti ja tehdä tällaisia keissejä virtuaalisesti, mihin nyt on tarvittu kaikkia oikeita tilanteita. Että uskon, että sillä on aivan valtavat mahdollisuudet. Emme osaa kaikkia varmaan kuvitellakaan, emme ollenkaan.